Onpa huono ajatus. Siellä ne piileksi. Näin on. Ei, aika rohkea lintu. Tuolla taas mennä. Tuolla taas mennä tuossa suoraan. Kato tonne päin. Kaukana on tuo kivitu. Nähtiin rohti siellä auto. Ainut kivi, mikä näkyy. Tuo ruohi, kun päästä eteen. Just. Siellä se on vieläkin se. Juu. Sinne plumpsahti. Kyllä se pikkuhiljaa näköjään menee. Menipä läheltä. Minulla olisi sanonut Merja, että hän on käynyt koko ajan kuin yhden kerran tarvitsen. Ja koko ajan käynyt. Jahas. Nyt tulee kaukana näkyy. Sielläpä juu. Juu, tuolla menee. No niin.
vähän kuin silloin, kun lähdetään. Ei tällä niin kamalan pitkälle saa zoomattua. Tämä on nyt se isoin zoomi. Joo, se on väreen kohdalla. Oh. Koko ajan se painuu pinna alle. Voipi olla. Onko se koko lapsi? Onko tämä?